sitten. Tervetuloa uuden video. Tänään mä testaa kova tää lentää. Kuvenkaa. Älä Ihan huudaa. Joko yritämme ajaa just päin. Okei, broidit. Ihan kohta tulee lento. Olkaa valmis. Käykää kovaakin. Koska me lennetään! Oli ihan hieno. Vedetään pikku kiikki. Ootko valmis? Mennään. Vielä yksi hyppy. Testi. Koska mä haluan nähdä, kun korkeammin voidaan lentää ihan oikeesti. Niin kyllä mä menen täysvauhtiin. Eiks mä kokeilla sitten tän? Koska sä tiesit, että mä oon pahas. Iso nyt on spinneri. Vähän korkeammalle kuin ennen. Ehkä. Joo, vähän korkeammalle. Olisiko länni? Ja se on. Oli länni muuta. Hieno.